Hejsan, glada påsk allihopa. Nyt jag ska äta mycket choklad. Okei, nyt meillä on testissä omenapiirakka, porkkana, kitkätte ja hiton japanilaiset. Kerkesin jo pussin avata ennen kuin tajusin, että tästähän saa oivan suklaatestivideon. Joten tässä on meidän omenapiirakka, porkkana, kitkätti. Katsotaan, maistuuko omenapiirakka. Suklaa ei kyllä ainakaan. Tää on niinku vohvelia ja on tosi vahva omena-aromi. Nimenomaan semmonen artificial aromi. Ja pieni porkkana sivumaku ehkä. Liian makea. Suklaa-spesiaali! Nyt meillä on tässä tämä Black Thunder Kodudo. Kyllä tämä on parikymmentä prosenttia kalliimpaa kuin normaalit Black Thunderit, mutta hyvin suklainen maku. Intensiivinen Black Thunder, missä on enemmän suklaata. Suosittelen! Seuraavaksi meillä on testissä tämmönen Seikan Yakuza lisenssi karamelleja. Tämä paketti sanoo, että nämä sisältää muun muassa kofeiinia ja adybiniinia, mitä onkaan jotain energiavehkeitä. Täällä on kolanmakuinen karkki, greipinmakuinen karkki ja ginger alein makuinen karamelli. Pidemmittä puhetta pussi auki, ettei tästä jaksosta tulee ihan hemmetin pitkä. Ensimmäisenä greippi. Onko tää greippi? Eikö tää on ginger ale? Tämmösiä höllyviä kuutioita. Oikeastaan erittäin mukavan makuinen. Sitten nyt perhana enää maistu millään, koska tuo äsken oli ilmeisesti kolaa. Tämä oli ginger ale. Katsotaan, jos tämä greippi olisi sitten. Ahaa, ei se ole greippi, kun sehän on ryypäälee. Ihan hyvän makuisia energia nameja, mukavan tuntuisia suussa, tämmöisiä hyllyviä silikonipalasia. Jättebra. Ja entäs tämä sitten? Jonkunnäköinen crème brûlée ja kanseja, josta en ymmärrä häläpäti hämmääkään. Mitähän hitto? Jonkunnäköinen hienostunut suklaapaska. Maistuu voilta. Maistuu hyvältä. Tämmönen vanukas voipaskasekoitus ja oikein maukas.